Howdy. Nyt on yö nukuttu täällä ja voidaan vähän kerrata tapahtumia sitten edellisen videon. Yritettiin, sanotaan näin, saada ruokaa eilen siinä sen jälkeen, kun oltiin asettauduttu tuohon hotelliin. Mentiin, etittiin jonkinnäköistä pizzapaikkaa, että saadaan vaan nopeasti mukaan jotakin. Ja löydettiin sitten jonkinnäköinen sellainen kahvila/tapas ruokapaikka. Ja no, pizzan tilaukset meni ihan nätisti espanjaksi. Ei ollut ongelmaa, kun sanoi vaan pizzojen nimeksi. Mutta sitten niinku, mä en niinku voi käsittää sitä, että mä tilasin ihan nätisti espanjaksi alkoholittoman oluen. Täti ei ymmärtänyt niinku lainkaan, että mitä helvettiä mä edes puhun. Vaikka niinku oikeesti eihän mä nyt mikään Espanjassa haka oo, mutta kai nyt juman kautta tiedän, mikä on niinku alkoholiton olut, ja ei meinannut millään mennä. Hän ei ymmärrä. No sit hän viimein ymmärti, että olutta, että se näytti vaikka mitä olutta, mutta mä niinku, että sin alkohol. Ei pitäisi jumalauta, anteeksi, olla vaikeeta ymmärtää, mikä se on. Sitten se löyti sitten, että ai sä tarkoitat niinku olutta, missä on alkoholia. Mä että no, joo. Ja sit Minnalle koitin saada kuohuviiniä. Mä sanon, että kava por favor, niin ei ymmärrä, mikä on kava. Kava? Ei ymmärrä. Mitä helvettiä, että jos mä katson Espanjan sanakirjasta, niin kuohuviinin nimi on kava. Se on, no se nyt on vissi, onko se joku rypäilelajikinkin täällä. Ei vai? Okei. Mutta siis sitä ei saatu. Ei ollut kuohuviiniä. Ei minkään näköistä. Mitä se on? Ei mitään. No, sitten saatiin sentään Minnalle. Hiivatin itikka ärsyttäen, että se matka loppui siihen. Saatiin sentään niin kuin lasillinen valkoviiniä, joka oli kyllä niin kallista, että menisin pöyristyä. Kun mun alkoholiton olut maksoi 1,5 euroa, niin Minnan 12 senttiä, että ne varmaan sitä oli sitä valkkaria, niin maksoi euron, niin mä menisin jo nostaa haloon, että mitä helvettiä. Ei tämmöisillä hinnoilla täällä ruveta mitään ostelemaan. No joo, juotiin siinä sitten meidän juomat, ja kunnes tuli sitten pizzojen aika, niin täti toi keittiöstä yhden pizzan siihen tiskille, ja sitten se kuttu se tarjoille, että tässä on tää teidän pizza. Mä niinku, tilattiin 2 pizzaa, niin sitten pyöriteltiin vaan keittiössä päätää, että me tehtiin vaan yksi pizza siellä. Sitten oli niinku, että ei tää nyt voi olla helvetti totta, ja sekin oli tietysti mun pizza vielä, kun Minna muutenkin ei ollut eilen syönyt niinku käytännössä katsoa yhtään mitään, vähän pähkinöitä. Niin ei mitään, tätikanto vaan kassakoneesta löi mulle 10 takaisin pöytään ja sanoi tyyliin niinku, että adios. Mitä helvettiä? Siis niin kun me tilattiin 2 pizzaa, mutta keittiö nyt vaan ei viittinyt tehdä kuin yhden. Kato, kun ei nyt aina joka kerta viitti tehdä. Et niin kun, ei ollut mikään Minnalle kauhean hyvä alku tänne Espanjaan. Ei ollut. No tämmöstä se oli. Sänky oli yllättäen aivan sairaan kova. Mulla on selkä taas kipeä. Mun mielestä se oli hyvä. Ei se, että on selkä kipeä. Niin no mutta joo. Mutta siis se, että se sänky oli ihan ok. Mä ainakin nukuin kuin tukki. No totta kai. Ei ollut mitään. Joo, kyllä mäkin nukuin, mutta selkä oli aamulla kipeä ja siinä ei ollut edes niinku petaria. Se oli pelkkä semmoinen helvetin kova joustinpatja. Meillä on kotonakin Minnalla on kovempi sänky kuin mulla, niin kun mä en voi nukkua semmos, ei mulla niinku selkä kertakaikkisen kestä. Ja laivalla oli ihan samanlainen sairaan kova sänky, että mulla oli selkä kipeä, niin saa nähdä mitä tästä niinku tulee. Mutta että niinku tällaista, saa nähdä mitä tästä taas tulee sitten seuraavaksi. Nyt me ollaan vissiin. Pitäisi sellainen 300 kilometriä töytätä eteenpäin tuonne Santanderin nurkille. Mä en tiedä, Minna on kattonut siitä jotain. Sä saat kertoa, mitä meillä on tarkoitus tänään tehdä. Sen verran mä sanon vielä, ennen kuin mä lopetan, niin sillä rakastanut omaa ääntäni. Keli näyttää tosi huonolle sinne Picos de Europalle, että saa nähdä, mitä siitä hommasta tulee. Et se on luvannut niin kuin, vähän niin kuin vesisadetta, että saa nähdä, pääseekö sinne vaikka. Täytyy sitten käydä vaikka ajamassa niin pitkälle, kun pääsee sinne vuoreen ja vähän käydä siinä käppäilleen kattoon, mutta ei sinne viitti vesisateella mennä. Ja se ei sitä paitsi ole välttämättä kauhean turvallista. Mutta mitä me ollaan tänään tekemässä? Niin, no mä vielä sanon tuosta Picos de Europasta siis, että se on kansallispuisto ja siellä on semmoinen älyttömän upea reitti, joka meidän piti mennä kävelemään.
Että se oli niin kuin tässä tämän Pohjois-Espanjan yksi pääkohteita. Mutta nyt sitten lähdetään täältä Irunista ajamaan sinne länsirannikolle päin, eli ihan tätä pohjoisrannikkoa eteenpäin. Ja tässä on ihan mielenkiintoisia kaupunkeja matkan varrella. Ainakin siinä oli Bilbao, jossa on muistaakseni Guggenheim-museo. Juu, ei mennä. En varmaan astu jalallani niihin herrojen paratiiseihin, jotka verorahalla maksetaan. No, mutta joka tapauksessa siellä on sellainen. Ja sitten oli se Santander, missä varmasti käydään. Ja sitten siinä on muutamia muitakin semmoisia kaupunkeja, tai kyliä kaupunkeja. Santanderistakin tulee tämmöinen fiilis, koska aina kun vaihtaa autoa, niin siinä lapussa, mikä kuppaa joka helvetin kuukausi, lukee Santander, niin sekään ei kuulosta kauhean hyvälle, mutta täytyy varmaan silti käydä sillä kautta. Sä sanoit, että se oli palannut joskus se kaupunki, että se ei ole kauhean vanha. Joo, se on vähän uudempi kaupunki sitten. Mutta varmasti mielenkiintoisia juttuja edessä. Tarkoitus oli yrittää löytää joku kirjakauppa tai vastaava, että me saataisiin se Pikosin kartta. Mm. Mutta oikeastaan muita tavoitteita meillä ei ole tälle päivälle. Ei varmaan, rannikkoa pitkin varmaan ajetaan, kestää varmaan joku sen tunnin, mutta tänään ei oikeastaan muuta. Päätavoite on se kartta saada, että se me saadaan kyllä varmaan sieltä Santanderista. Sitten voisi kiva löytää se posti, koska niin kuin mä siinä alkuvideossa sanoin, niin mä en maksa niin kuin yhdellekään inkarille, jolla on joku oma keksitty postimerkki, niin mä käytän nyt niin kuin virallista Espanjan postia, kyllä niin kuin myös meidän korteissa, mitä lähetetään. Että. Että 19,5 astetta näyttää nyt lämpötila, et ei täällä kylmä oo. Joo, ei, mutta siis tuossa mä kattelin. Ja aurinkokin alkaa paistaa. Kattelin siinä vaiheessa, siis Pyreneiden tavallaan tällä Ranskan puolella, niin täällä on lämmintä. Täällä on niinku 34 luvattu tänäänkin, mutta heti kun me ruvetaan lähestyä Pyreneitä ja mennään Pyreneiden toiselle puolelle, eli oikeastaan niinku kunnolla Manner-Espanjan puolelle, niin siinä vaiheessa lämpötila tippuu. Esimerkiksi Santanderissa luvattu 19 tänään. Ja 19 ja nippanappa 20, että siellä on viileitä. Et mulla on semmoinen olo, että täältä pohjois, jos en varsinkaan se Pikosiin mennä, niin aika nopeasti kyllä suoriudutaan kohti lämpimämpiä vesiä. Mulla on tämmöinen kirja, mä tästä vähän lueskelen sitten tässä matkan varrella, että mihin ehkä kannattaa mennä. Mm. Ja sitten tietysti noita nettisivuja ja muita selailen. Mm. Jos emme sinne Pikosille päästään, me käydään nyt siellä joka tapauksessa edes. Tai sitten me mennään se 6 tunnin kävelylenkki, niin vaikka sato vettä. Mm. Koska se on ihan, se menee vaan sitä rotkoa myöten toiseen päähän ja takaisin. Niin se sinänsä voisi kuvitella, että suhteellisen turvallinen kuitenkin kävellä. Ja tämän kansallispuiston jälkeen me mennään sitten, mikähän se olikaan siellä luoteiskulmassa siellä saarella, parilla saarella oleva kansallispuisto, mikä näytti niin kuin tosi hienolle, niin sinne mennään sitten. Mutta täytyy tosiaan näiden kelien mukaan vähän mennä sitten. Vuorilla pitää aina katsoa, että minkälainen sää on, ja sitten vaikka olisi kuinka hirveä hinku sinne, niin ei sinne kyllä kannata lähteä, jos on vesisadetta ja huono keli, että ei ole kyllä iloa sitten. Ei oo, mutta Sevillassa mä kattelin, että siellä on sitä 34 tasaisesti, että ainut vaan, että Minna lupas viedä mut Sevillan parturiin, että mä en tiedä kuka tämän auton sitten ajaa tai tuleeko Minna vaan yhdellä kyydillä. Mikäs tämän kaverin nimi olikaan, tämä Sevillan parturityyppi, mikäs hitto sen nimi oli? Sweeney Todd, niin kyllä, jolla oli vähän erinäköisempi parturiliike, mutta jos joku haluaa tutustua asiaan tarkemmin, niin kannattaa Sevillan parturi. Joku opera, mikä se nyt onkaan, niin kannattaa katsoa, mikä on juoni. Mutta joo, nyt on jo melkein 10 minuuttia puhuttu, niin katsotaan. Me varmaan kuvaillaan matkalta vähän maisemapätkiä ja muuta, ja tehdään niistä sitten pätkää joskus sitten myöhemmin julkaistavaksi. Mutta katsotaan nyt sitten, mitä päivä tuo tullessaan. Nyt vasta, kun oikeastaan pikkusen rupeaa tuntuu silleen, että alkaa olla lomalla. Et se on toi on sen verran kova vääntäminen, kun ajaa tuolta pitkän matkan melkein lainausmerkeissä Euroopan halki, niin kestää vähän aikaa sitten kropankin ymmärtää, että nyt lomalla. Ja tämä on oikeastaan virallinen ensimmäinen lomapäiväkin, että se käy tietysti ihan hyvästi. Mutta jatketaan. Ei mitään. Tuleeko sulle muuta vielä mieleen? Ei muuta. Ei, hyvä. Sitten me lähdetään. Pisitään tästä Moikka. Mersu käyntiin ja matka jatkuu. Moikka. Yes.